Jep, jep. Eli edellisestä kisaprojektiseurantavideosta onkin jo vierähtänyt pari kuukautta aikaa. Se oli silloin, kun itse asiassa dietti alkoi. Se oli 20 weeks out, 20 viikkoa ennen SM-kisaa, ja nyt ollaankin sitten jo alle 12 weeks out. Tässä ei ole enää itse asiassa kuin 8,5 viikkoa Turkuun, eli vähän alkaa ja kauhistuttaa, ellei kondis kiristy paremmin. Kunto on huono niin kuin aina, liian löysä, rasva ei pala mihinkään niin kuin koskaan. Mutta mitä tässä on välillä tapahtunut, niin paljon diettiä. Eli 20-viikkoinen kisa aloitettiin, siitä sitten lähdettiin kohtuu nopeasti nostamaan mieluummin liikuntamääriä kuin pudottamaan kaloreita, vaikka sitäkin sitten tehtiin. Ja jos nyt skipataan suoraan viikkojen läpi tähän nykytilanteeseen, niin dietti alkaa lähestyä puoliväliään. Ja tällä hetkellä mulla on, mä en laske alle tunnin posetreenejä treeneiksi, mutta sitten kun lasketaan yli tunnin posetreenit mukaan treeneihin, niin silloin mulla tulee tällä hetkellä viikossa 13 treeniä. Eli käytännössä mitä se pitää sisällään, niin on 5 ihan normi salitreeni päivää, jolloin mä treenaan iltaisin sen salitreenin. Sitten päivällä kautta aamulla samoina päivinä niin tulee aina joko intervalli tai sellainen yläkapan kuntopiirijumppa, joita myös voi katsella Gym TV:ltä, ehkä muistaakseni Teemun tekemänä. Sekä intervallien, kuntopiirijumppien että salitreenien päälle tehdään sitten myös palauttavaa aerobista. Tällä hetkellä tulee 15-20 minuuttia per kerta. Ja sitten mulla on 2 sellaista niin kuin tavallaan lepopäivää, jolloin on vaan parin tunnin posetreenit, ja toisena päivänä niistä mä teen vielä lisäksi sellaisen sanotaan 40 minuuttia palauttavaa aerobista. Sellainen huomio tässä vaiheessa, että mitään yhtäkään ainutta treeniä en missään vaiheessa tee tyhjällä vatsalla. Eli aina on alla vähintään protskua sekä hiilaria, tai sitten lepopäivinä voi olla, että mä menen keskellä päivää tekemään sen palauttavaa aerobisen, niin silloin voi olla, että on alla vaikka protskua ja rasvaateria, mutta tuosta tyhjällä vatsalla treenaamisesta mä oon kirjoitellut aikoinaan paljonkin juttua, enkä usko siihen. Ainakaan on niin kuin parhaana mahdollisena tapana, kun puhutaan lihasmassan säilyttämisestä ja rasvan polttamisesta. Jaadi, jaadi, jaa. Eli kuten niin kuin ehkä saattaa jo arvatakin, niin koska treeniä tulee kohtuu paljon, vaikka tietysti kun verrataan oikeisiin urheilijoihin, niin tämä on ihan lastenleikkiä, se on naurettavaa pelleilyä peräti. Mutta anyway, tällaiselle niin kuin wannabe-pullistelijalle, klassikkikynäniskalle, niin noi treenimäärät on siinä määrin kovia, että muun muassa lihashuolto alkaa olla yhä tärkeämmässä roolissa. Ja mä oon onneksi ympäri vuoden harrastanut jo monta vuotta ihan niin kuin mielestäni kattavaa lihashuoltoa eri tavoin, että totta kai venytely on pienestä pojasta saakka, vaikka venyvä en ole, mutta sellaista ylläpitävää venyttelyä aina. Ja sitten edellisen kisadietin aikoihin silloin rupesin hyödyntämään enenevässä määrin urheiluhierojan palveluja. Eli siinä on se, että siinä missä venyttely itsessänsä vaikuttaa lähinnä niin kuin lihaksen pituuteen, eli sillä pidetään se lihaksen lepopituus ja kaikki niin kuin aina saadaan treenijumituksen vaikutukset siihen niin kuin kumottua, niin sitten sen lihaksen pituuden lisäksi on toinen asia, eli se lihaksen koostumus. Ja siihen ei voida niinkään venyttelyllä vaikuttaa, vaan siihen tulee sitten tällaiset niin kuin erilaiset pehmytkudosterapian muodot, niin kuin hieronta tai sitten tällainen, mitä mä oon harrastanut pitkään, kuin foam rolling, eli ihan suomeksi putkirullaus. Ja tää on sellainen, mä sanon sitä itse ehkä niin kuin köyhän miehen urheiluhieronnaksi sen takia, että se on käytännöllinen tapa tavallaan tietyssä mielessä korvata urheiluhierontaa. Ja siihen ei tarvita oikeastaan mitään muuta kuin 1 tai 2 tollasta eri paksusta
viemäriputken pätkäänä on mulla, mitä on käytössä, ja tota, ei maksa monta euroa rautakaupasta ostettuna. Jenkeissä noita myydään niin kuin ihan foam roller nimellä ja rahastetaan paljon ja niin edelleen. Kyllä sellaisiakin voi käyttää tai jopa tilata netin kautta, jos haluaa rahaa saa haaskata, mutta viemäriputket toimii aivan yhtä hyvin, ellei paremmin. Ja tää tosiaan tää homma on lähtöisin jostain Jenkkilästä. Siellä on itse saavuttanut muun muassa urheiluvalmentajien keskuudessa ihan yllättävän hyvää suosiota sen takia, että se toimii. Eli mä oon itse tehnyt tätä nyt yli vuoden ajan, reilun vuoden ajan, ja se mikä tässä oli mielenkiintoista, että tota, kun mä aloitin tän niin kuin putkirullauksen, niin aluksi minkä tahansa lihaksen käsittely, niin se oli ihan uskomatonta tuskaa. Siis silleen, että esimerkiksi noita reiden sivuja, mitkä on ehkä useimmilla se kivuliain paikka käsitellä, niin kuin hieronnasta tai putkilla ihan sama, niin se mä sain ehkä yhden kerran yhteen suuntaan rullattua sen kerran läpi, ja silloin kun piti niin kuin pidätellä sellaista tuskan huutoa. Mutta sitten mä rupesin sitä ihan säännöllisesti tekemään 2-3 kertaa viikossa hammasta purren, ja tosiaan alussa oli niin kuin se lihaskoostumus oli todennäköisesti aika niin kuin vuosien treenin jälkeen niin aika pahalla mallilla, eli siellä oli kaiken näköisiä niin kuin tollaisia, siellä oli arppikudosta varmaan kaiken näköisiä trigger pointteja, tollaisia niin kuin tuntui ihan möykkyinä, joiden yli rullatessa vähän niin kuin olisi ajanut polkupyörällä niin kuin kivien yli. Ja tota, ne kohdat sitten ne kanssa sattui aika lailla. Ja sitten kun sitä rupesi rullaamaan 2-3 kertaa viikossa, niin tota, pikkuhiljaa se kipu väheni, sitä pystyi tekemään helpommin joka kerta. Ja parin kuukauden jälkeen, kun mä olin tehnyt sitä, niin mä huomasin, että mulla ei enää olekaan niissä lihaksissa enää niitä sellaisia ihme niin kuin töyssyjä tai arpikudoskohtia. Vaan ne oli pikkuhiljaa sitten hajonnut sieltä, ja tota, se lihaskudos oli toisin sanoen niin kuin se oli tavallaan tervehtynyt sen käsittelyn seurauksena. Ja sen jälkeen sitten mitä mä oon näillä tehnyt, niin se on ollut enemmän sellaista ylläpitävää, että pari kertaa viikossa mä teen ympäri vuoden. Pitkälti käytän tosin en koko kroppaan, vaan koska mä en esimerkiksi off-seasonilla kauheasti selkää treenaa, niin ei mulla ole selkä ikinä jumissa, että mä sitä joutuisin käsittelemään. Ja nyt kisadietillä on tietysti eri asia, koska mä treenaan koko kroppa aika kovaa. Mutta tota, normaalisti off-seasonilla käsittelen tosi paljon jalkoja, käsiä, olkapäitä. Ja sitten nyt kisadietillä niin yritän käsitellä tasaisemmin vielä koko kroppaa. Ja se mikä tässä on niin kuin pointtina, niin tosiaan otetaan toi rulla. Ja asetutaan siihen, pistetään kehon paino siihen päälle ja sitten vaan rullaillaan sitä kohdelihasta edes takaisin X määrä kertoja. Ja se kohdistaa siihen lihakseen sellaisen tasaisen paineen vähän samalla tavalla kuin joku urheiluhieroja vaikka heittää sitten kyynär päällä siihen samaseen lihakseen. Tietenkään ihan täysin sama asia se ei ole, mutta hyvin lähelle päästään. Ja ei tosiaan maksa sen jälkeen, kun on sen muutama euro niihin yberkalliisiin viemäriputken pätkiin sijoittanut, niin sen jälkeen se on täysin ilmaista, eli vaatii vaan omaa aikaa. Ja tota, sitten tämän putkirullauksen lisäksi toki mulla on nämä perusvenyttelyt sun muut, mutta tämä putkirullaus on ehkä niin kuin lihashuollossa mulla se yksittäisistä asioista isoin ja merkittävin. Ja sitä mä pyrin koko ajan tässä harrastamaan, varsinkin nyt kisadietillä, kun treenimäärät alkaa olla vähän kovempia. Ja siihen verrattuna, mitä edellisellä kisadietillä oli tota, kropan kondis niin kuin loppua kohden, silloin mulla alkoi olla tosi niin kuin hajalla kroppa, varsinkin viimeisinä viikkoina, mutta myös jo ennen sitä, niin tiedä sitten johtuuko esimerkiksi tästä putkirullauksesta ja paremmasta lihashuollosta, mutta tota, tällä hetkellä kovistakin treenimääristä riippumatta, niin mulla on yllättävän hyvässä kunnossa nivelet, eikä ole kauheasti kiputiloja. Että ihan toimivaa settiä mun mielestä.